Redeemer Open Fire. Mä en saa tota targettiin tohon Lyriaan enkä mihinkään siihen. Tää räjähti, tää tuli iso räjähdys, joku veti tonttia kunnolla. Joku veti 60. Toinen tykki räjähti. Tää Redeemer ampuu tuota taivaalta, tuota isokin alusta tähän missä mä oon piilossa. Jos katsot tämän streamin kautta. Se rätvii ihan täydellä teholla. Toi räjähtää niin pahasti, että varmana lähe vittu. Joo, näköjään se on tullut takaisin, vaikka äsken se mulla lähti pois täältä. Can somebody kill this asshole? Onko sulla kestraata nyt niitä varusteita löydä niskaa? Vastaa kyllä tai ei. Ei ole vittu. Vahtavatti. Käy ostamassa. Nyt nää yrittää tuota Redeemeria apua, kun katsoo tuon striimin kautta. Käyt ostamassa asekaupasta se itsellesi kaikki varusteet, niin minä olen tuossa hakemassa. Olisiko mun kiusa tuota Redeemeria? No sulla on kyllä semmonen alus, että sä pystyt pyörii siinä ympärillä kuin hyrrä. Joku ampuu tosta maasta. Tossa on äijii mun edessä. Ei jumalauta. Joo. Mä oon ihan chill. Nyt tää on kyllä. Redeemer tiputti flairit, lähti mene. En näe sitä. Joo, se tuli mun kimppuun tänne. Ota irti. Juhu.